Okei, nyt me aletaan katsomaan kokelinnea. Linnea takaisin sinne. Ei oo vielä tunti päättynyt, minuutti vielä, ei oo paha nakki. Kokeiden hallinta on siis sellainen asia, mikä sun pitää osata, ja sen jälkeen koetilaisuuden valmistelut. Nää sun pitää muistaa sit siihen abittiin mennä. Ilman tätä sä pystyt sitä koetta tekemään. Tää sun pitää ihan niinku takulla muistaa sitten. Turha sitä päätä kääntää sitä päätä nyt koko ajan. Kyllä nyt tää pitää tehdä. Onks nyt kaikki ymmärtänyt, mitä pitää tehdä? On hyvä, loistavaa. Hei, ei kun muuta sitten, muistakaa kokeidenhallinta, koettilaisuuden valmis, lukekaa ne kotona, jo nyt saa lähteä. No niin, nähdään sitten, moikka. Nähdään, huomenna nähdään. Moikka. No moi. Mä kärrään sut taas ulos. Toi hissi toimii taas, ne on korjannut sen vihdoin. Käytetään sitä. Vitsi, kun sun piti mennä murtamaan toi sun jalkas tolleen. Toisaalta me kyllä sanottiin, että lämmittele ennen isoja temppuja, ettei käy noin. Mutta... No. Ehkä mä valitan sulle vasta, kun ollaan syöty. Mihin me oltiin menossa? Haluaisitko kebabille tänään ehkä? Vähän sinnepä. Noniin, hyvä. Kiitos. Mennään tuonne ulko-oville, niin päästään. Huomio kaikki opiskelijat ja henkilökunta. Mikä? Olkaa hyvä ja siirtykää ripeästi kohti uloskäyntiä. Tämä ei ole harjoitus. Toistan, okay. Tämä ei ole harjoitus. Siirtykää ripeästi kohti uloskäyntiä. Pidä ovea. Mä luulen, että me ollaan turvassa kellarissa. Potko se auki? Mene. Mikä näitä ihmisiä vaivaa? En mä voi sua jättää. Mä laitan sun telkkarin päälle. Siellä tulee varmasti kohta uutiset. Seuraa niitä. Tässä näin ne kaksi. Mä yritän auttaa muita. Jamppailun tarkoitus. Älä avaa ovea kellekään ja pysy täällä. Katso ne uutiset. Iguaani nyökyttelyä muistuttava pää. Uutisista hyvää iltaa. Tämä on varoitus kaikille Suomen kansalaisille. Liikkeellä on hengenvaarallinen virus, jonka oireita ovat vainoharhaisuus, jonka jälkeen aggressio. Oireet päättyvät potilaan kuolemaan. Jos huomaat tällaisia merkkejä ihmisissä, poistu paikalta välittömästi. Ja seuraavaksi illan sää. Lounasta saapuu Suomen päälle matala paine, joka saattaa aiheuttaa rankkasateita Turussa. Tässä kaikki. Hyvää iltaa. Miksi sä aina syytät mua?
Mä oon raahannut sua tuossa tuolissa 6 viikkoa, vaan siksi, että teit jotain tyhmää ja näyttäisit hienolta. Me yritettiin sanoa, että jos sä välillä kuuntelisit, tää olisi paljon helpompaa. Mutta aina sinä... Mitä mä olisin voinut tehdä? Mä yritän vaan suojella sua. Miks tätä ei syy? Hei! Ei oo mun vikaa. Sä et varmaan vaan jaksanut ees kattoo noita ja siksi sä laitit sen kiinni. Niin, sinä, just. Itse tekis välillä lyödä sua niinku, vaikka sä oot tommonen rampaa.